Tästä tulee kyllä hyvä kesä. Ai ehkä paras kesä ikinä. Ehkä. Tässä on meidän kolmas kesätyttö, kesätarjoilija. Nyt ei oo kyllä ruma. Dumpaat sitä lentokentälle. Onko sun ikinä tarvinnut pelätä, että mä teen jotain tyhmää? Ei, se menee aina toisin päin. On niin paskaa olla aikuinen. Jos teillä on ikinä aikomus lisääntyä, niin voitte kuulkaa ruveta nyt jo hyvästelemaan noitteen ärsyttävän kimmosia ihania tissejänne. Imetyksen jälkeen on kaksi semmoista paahtoleipää.